Nyt aloitellaan sitten polttopuitten vientiä tuonne Laaniin, eli sinne Pilikota paikalle, niin osaaviin jää näistä, kun tien laisku on, niin ajetaan hieman autolla ja peräkärillä. Et sitten kun tuolta metästä ruvetaan ajamaan, niin mennään sitten traktorilla. No sinä asuat sen. Miten niin? Se on niin paljon raskaa. Älä vie sitä sakkia se mihinkään. Ihan kuivia ne. No mistä nää lapaa? Kai se kuivanut puu on. No niin, miten se on karsittu? Oi. Syöttä häiriö. Teko mie. Tää huulille. Pitäis mennä kouluun. Niin pitää. Mitä kuivia? Tämä oli kuusivaltainen kuorma nyt. Tätä enemmän tuottaa kuusta kuin koivua. Mut kun nämä on huonoja puita, niin pois ne pitää ottaa. Tuolla tullaan kun. Kyllä se vielä on. Tuo linjan varressa ei huopo varmaan joutuisi poikki. Tää katsotaan. Olla siellä. Anna sen olla. Etkö meinaa sitä? Mistä kohdalla? Tuo mitä on karsittu tuolta. No katsotaan, antaa olla. Thank you.
Taas on yksi päivä kulutettu polttopuun savotassa. Tänään keli suosi. Ei tuule paljon yhtä. Ja lämmintäkin on varmaan 10 astetta. Toisaalta olisi kyllä toivonut, että olisi ollut pikkasen pakkasta aamusta, niin rupesi tie pehmiämään aika pahasti. Tulihan noita puita ihan hyvin tuo, eli no ajettiin kaikki tuolla auton peräkärillä, kun oli tässä tien lailla. Seuraavat puut on sitten tuolla eteenpänä metässä, niin ei sitä ajetaan traktorilla. Eli olisi tarkoitus edes viikonloppuna jatkaa, jos tuota vaan on keliä. Ja sitten jos tuo viikon aikana vähän kuivahtaisi tuo mua, niin... Aikamoista hevosen hommahan tämä on kyllä. Käsipelissä hilata näitä. Mutta on se sitten hyvä tuota... On se hyvä niitä poltella sitten uudissa. No minä soitin jo